Moi! Tänään mä aion näyttää teille, kuinka tehdään graffittikynnet. Ja mä käytän siihen näitä kynsilakkoja. Mä käytän siihen Anytimen vaaleansinistä tai tosta vähän kiltevää kynsilakkaa. Ja sitten mä käytän sellaista päällyslakkaa. Mä en tiedä mikä ton nimi on, mutta joku kuitenkin. Ja sitten mä käytän toista siis Golden Rose Graphite Nail Art kynsilakkaa. Ja se on just se, mistä niinku se hajoaa se kynsilakka niinku sen toisen kynnen päälle. Ja se on tällaisessa pikkusessa paketissa. Ja näitä löytyy eri värisinä, esim. Mustina, tummansinisinä ja punaisina. Ja mä olin nyt ostanut ton pinkin. Ja ne on tosi halpoja, niitä löytyy kaikista just näistä kaikista ruokakaupoista ja Prismoista ja näistä. Ja nyt mä näytän kuinka nämä kynnet tehdään. Eli aloitetaan tuolla vaaleansinisellä lakalla, miten mä oon nyt näyttänyt ja laittaa tohon. Ja sitten kun on laitettu se, niin sitten käytetään pinkkiä graffittilakkaa. Ja laitan silleen pieninä nopeina sutasun, koska se niinku kuivuu tosi nopeasti ja jos sitä laittaa liikaa päällekkäin, niin sitten se menee silleen, että se ei hajoa ollenkaan sitten tavallaan. Ja siinä ei tarvi olla kauhean niinku säännölliset niinku lakkaukset, että kunhan se vaan niinku saa laitettua siihen. Ja toi kuivuu tosi nopeasti muutenkin. Ja siitä annetaan se vähän aikaa kuivua. Tai itse asiassa kyllä se niinku kuivuu jo kohta, mutta sitten mä nyt laitan noihin muihin kynsiin, koska se ei ole tarpeellista sille. Ja nyt laitetaan tää päällyslakka. Noin. Ja nyt se olisi niinku valmis. Ja tähän voi tietty käyttää sitten eri värisiä niinku kynsilakkoja, mutta mä itse tykkäsin tosta vähän kultavasta vaaleansinisesta kynsilakasta ja sitten tosta pinkistä. Ja nähdään ensi videolla. Moikka!